Ja oikein paljon tervetuloa Leffatutkan analyyttiset amatöörit podcastin pariin, kuulija. Tämä on Leffatutka podcastin 6. kauden 10. jakso, kuulepas, ja 86. jakso meidän koko tässä elokuvaviuhkassa ja jaksoviuhkassa. Minä olen Juuso, kuten tiedät, ja kanssani täällä on tietenkin Saku. Terve Saku, mitäs Saku? Terve Juuso ja terve kuuntelijat. Ei seppää kummempaa tässä. Laskin tuossa just sormilla, että saadaanko tällä kaudella 90 jaksoa täyteen, ja saadaan. Ja tuli mieleen, että on taidettu todeta tämä sama kerran aikaisemminkin, että saadaan 90 täyteen. Ollaan jo lähestymässä. Ja hei, nyt niin kuin, voiko alkaa nyt sanomaan taas sitä, että ei ole muuten enää monta jaksoa jälleen tätä kautta. No, voi, jos 2/3 on niin kuin sitä paketissa, tiedätkö? Niin, siis tällä kaudella sitä ei ole läheskään niin paljon toivotettu kuin esim. Ehkä viime syksynä vai viime keväänä, kun oltiin molemmat ihan jotenkin rikki ja otettiin vaan, että milloin kausi loppuu. Niin joo, meillä oli tuotantojen kanssa silloin tauolla niin palaveri, ja sitten tuli tuottajilta sanomista, että älkää koko ajan vittu jankutta, kun sitä ehkä kukaan ei kuunnella. Sitten me saatiin harkkari Jaakko niin tekemään hommia. Tämä on pelleen jätkä kyllä. Ensi kaudella lähtee kyllä Jaakko Vex. Mutta mitä Juuso, mitä ei? No ei tässä mitään. Siitä paljon allergia potki jotenkin tällä hetkellä silleen yllättävän vitusti. Silleen, veikkaan, että meidän kuulijoissa löytyy toveriallergikkoja. Niin, tsemiä, koska nyt pölyä ei tiedä, että me on syönyt allergialääkkeitä niin kuin viikon. Mutta silti potkii, nenä on tukossa, vuotaa ja on perseestä kyllä. Just siksi heiniksi tyyppistäkö vai jotain ihan muuta? Heiniksi on semmoista niinku vitun tyrmäyslääkettä. Me veikkaan, että sitä jos livauttaa jonkun juomaan, niin se niinku tipahtaa, kun sinne olisi laittanut oikeasti jotain. No niin. Se väsyttää ihan. Tämä ei ole meidän kaupallinen yhteistyö heiniksin kanssa. Voi olla. Me lupaan puhua eri tavalla, jos sovitaan hyvää yhteistyötä, mutta jo väsyttää ihan vitusti, en syö sitä. Okei, olin siis sanomassa, että äijä antoi sinne täysin ilmaisia vinkkejä semmoiselle vitun tyrmäille. Että tämä potkii hyvin, että sitä kannattaa laittaa. Niin, mutta kyllä me muistutaan myös sen, että allergian kautta käytetään paljon silmätippoja. Nehän, no, jos se ei ole yhtään perehtynyt siihen, mitä se ei ole tehdä, niin. Niin, no mutta, joo. Mutta leffotutkakanta. Leffotutkan virallinen kanta. Ei saa tyrmällä ketään. Ei tuommoista toimintaa, niin kuin, eikä me sitä kannusteta millään tavalla. Ei vitus. Mihin meidän tämän päivän elokuva kannustaa, Juus? Millainen fiilis sulle jäi, kun olit katsonut tämän No en minä sitä kerrottu sen jakson alussa senkin pölyvästi, koska se tulee sitten siellä lopussa, kun on arvosteluosio. Mutta tämän viikon elokuva on meille suositus. Ja suositus on, suositus on meille tullut nettisivujen kautta jo jokin aikaa sitten. Ja tämä suositus on tullut Mikolta. Kiitos Mikolle. Mikkoja ei saatu tähän jaksoon nyt mukaan, mutta ollaan saatu lyhyet saatesanat tuossa hakulomakkeen mukana. Niin me lähdetään tämmöisen ensinnäkin vuoteen 2015 ja tämmöisen elokuvan parin kuin Bone Tomahawk. Elikkä länkkärihommia, Juuson suosikki länkkärihommia tiedossa vähän mielenkiintoisella twistillä. Niin semmoista on tällä viikolla meillä nyt luvassa. Kyllä. Kävin tässä, kun höpöit miettimään, että meillä ei ole montaa leffaa ole tullut, jotka on ilmestynyt 2015. Tällä kaudella on yksi. Mad Max Fury Road. En puhu siihen mikki. Vittu. Mad Max Fury Road tällä kaudella. Tämä on minulle vieläkin tämmöistä saatanan lapsenvahtina olemista. Että Saku, Saku, tälle. Saku, kato. Saku. Tämmöistä. En kato. Katot nyt. En kato, mutta joo, ei ole monta. Ei ole monta leffaa ei tullut vuodelta 2015. Ja nyt tämmöisen nopealla tutkinnalla en löytänyt kuin tuon Mad Max Fury Roadin, joka tällä kaudella tuli. Ja puhuttiin ehkä silloin kanssa tästä, että sen vuoden leffoja ei ole montaa, niin käykää kuuntelemassa sitten Mad Max Fury Roadkin ja todetkaa, että ollaanko siellä puhuttu tällä tismalleen samalla sanalla. Todennäköisesti ollaan. Kyllä, käykää kuuntele sekin jakso. Mutta nyt lähdetään, meillä ei tässä ymmärtääkseni mitään muita sähkeitä pitäisi olla, niin lähdetään Bone Tomahawkin
länkkärimaailmaan ja otetaan tähän tämä lyhyt kuvaus, mitä Mikko meille kirjoitti tähän hänen suositukseensa. Sanon tässä samalla jo, että minkä hän antoi tämän tämmöisen yleisarvosanan, minkä tässä voi antaa tässä meidän lomakkeessa, niin tähän heti perään, niin että minkä takia tämä elokuva, niin Mikko on laittanut meille, että olipa pitkästä aikaa leffa, joka piti otteessaan loppuun asti. Tarjoili vanhaa länkkäriä uudella twistillä ja tietysti Kurt, nyt meni ihan vituiksi, Kurt, en osaa sanoa tuota sanaa enää, nimme Kurt. Me ei sanoisi sen vaan Kurt Russell. No Kurt Russell on sitten siellä suomalaisittain. Ja tämmöistä viidestä alustavasta tähdestä, niin Mikko antanut tälle elokuvalle 4 tähteä, joten nyt ruvetaan sitten käymään tätä elokuvaa läpi ja katsotaan, mitä me tälle annetaan. Otetaan eka vähän traileria ja sitten Juuso opetushetki, totta kai. Mrs. O'Dwyer was abducted. She is my everything and those savages have got her. You know who did this? I don't have a name. How many of them do you think there are? It won't matter. You have no chance against any number of them. I'm coming with you. No, I need you here. Ambush! Kannibalismi tarkoittaa samaa lajia olevan yksilön syömistä. Myös eläintä, joka syö oman lajinsa edustajia, kutsutaan kannibaaliksi. Ihmistä, joka syö toista ihmistä, kutsutaan nimellä ihmissyöjä, eli antropofagi. Kannibalismi pidetään yleisesti ruokatabuna, mutta sitä on kuitenkin harrastettu uskontoon ja sodankäytiin liittyvissä rituaaleissa. Joidenkin antropologien mukaan se on ollut yleistä muinaisuudessa. Toiset taas suhtautuvat siihen suurella epäilyksellä ja uskovat, että tapa on ollut todella harvinainen ja että villien, lainausmerkissä, ihmissyöntiä on liioiteltu perusteluna vieraiden kansojen sivistämiselle. Ihmissyöntiä on tavattu Uudessa Gineassa ja Etelä-Amerikassa. Eräs varhaisimmista kuvauksista ihmissyönnistä on Tupinamba-intiaanien vankina Brasiliassa 1550-luvulla olleen Hans Stadenin teos, jota pidetään aitona. Korovaiheimo Kaakkois-Papualla on yksi harvoja ihmisryhmiä, jossa kannibalismia harjoitetaan edelleen. Kannibalismia on väitetty tapahtuneen Ukrainassa 1930-luvun nälänhätien yhteydessä, Kiinassa sisällissodan ja suuren harppauksen aikana, myös toisen maailmansodan aikana saaretussa Leningradissa ja japanilaisten joukkojen keskuudessa kannibalismia harjoitettiin. Japanilaisten kannibalismi on hyvin dokumentoitua ja siitä on silminnäkiä todisteita. Siihen ajauduttiin, kun ruoka loppui. Japanilaiset sotilaat tappoivat jopa toisiaan, jos siviilejä ei ollut käytettävissä. Tunnetuin esimerkki kannibalismista tapahtui Chichijiman saarella Japanissa, kun 2. syyskuuta 1944 käydyssä ilmataistelussa ammuttiin alas 9 amerikkalaista lentäjää ja 8 heistä mestattiin, valmistettiin ruuaksi ja syötiin. Tapaus tuli ilmi vuonna 1945 sodan jälkeen ja sotarikosoikeuden käynnissä vuonna 1947 30 japanilaista syytetystä 5 todettiin syylliseksi murhaan ja hirtettiin. Vuonna 2001 saksalainen Armin Meives etsi netistä vapaaehtoisen uhrin ja kutsui tämän luokseen. Uhrin omasta pyynnöstä Meives tappoi tämän ja söi hänen pakastettuja ruumiin osiaan. Tapaus järkytti saksalaisia ja muita ihmisiä ympäri maailmaa. Tästä viimeisestä tapauksesta mä muuten joskus kuulun ja särähti myös tuo Ukraina tuolla mieleen. Googlettelin tässä samalla siis, on kattonut joku tovi sitten, silloin ainakin löytyi Viaplayssa tämmöinen elokuva kuin Mr. Jones, missä on tämmöinen tosi elämän toimittaja, eli Gareth Jones, hän oli tämmöinen muistaakseni Walesilainen toimittaja. Ja hän sitten lähti täällä just 1930-luvulla niin kuin tutkimaan Venäjälle, Neuvostoliittoon, näitä oloja, ja sitten päätyi myös Ukrainaan. Ja jos en ihan väärin muista, niin siinä viitattiin kanssa niin kuin tähän kannibalismiin, koska ne olot oli siellä niin, niin hirveitä, että heidät oli niin kuin jätetty heitteille siellä. Ja tuli vaan sitten tämmöinen flashback, mutta en ihan sitä varmaksi mene sanomaan, että näin oli tässä tapauksessa, mutta myös tuossa alussa, kun juuri sanoin, että sillä on niin kuin, miten se olikaan, että
tämmöisissä uskonnoissa ja rituaaleissa sitä on niin kuin silleen käytetty niin kuin tämmöisenä vahvistavana keinoa sotilaallisissa menoissa, niin silleen oikeesti. Niin. Siis vähän silleen, ei. Esimerkiksi niin kuin, yksi Suomen hienoimpia TV-sarjoja ikinä, Mad Ventures, niin siinähän Riku ja Tunna kävi, en tiedä oliko se niin kuin täällä Kaakkois-Papuassa, missä se lie, mutta niin siellä he kävi tämmöisen heimon luona, ja sitten siellä oli just niinku, siellä oli ihmiskalloja säilössä, ja sitten silleen, että joo, tämä syöttiin tuossa 2 viikkoa sitten, ja että se on aika, niinku, aika fucking roughy meininki, fucking roughy meininki, yeah, fucking rough, mate. Oh, don't fucking you fucking eat me, tally ho, tally ho, twat, no twat. Niin, sieltä. No se, miten tämä Juuson opetushetki liittyy meidän päivän elokuvaan, niin se sitten, pitäisikö me ruveta pitämään tätä mikkiä tällä tavalla? Niin toimiiko tämä? Me pitää tehdä vasemmalla. Miksi me tällä vasemmalla, kyllä tämä on vaan millä me kikkailen kiviin tässä samalla. No. Ja miksi meidän periaatteessa pitää sitä mikkiä tälleen? Eikö se voi olla siinä pöydällä? No kun sitten me käyn puhumaan tälleen. Entä, niin, voiko se olla sinne sun sinne ees? Sä kuitin mikki. Hei, et sanonut ikävästi minulle. Voiko se olla sinne sun ees? Tämäkin minun mikki. No, kuulijas nyt joutuu vittuun tämän keskustelun näkemään todissa, mutta siis minullakinhan se on tässä näin. Hassu, että se ei sanoa, että kuulijat joutuu näkemään tämän. Tai siis niinku... Älä tartu, senkin saasta syön siut vittu ensi kerran kun näin. No niin. Mä oon miettinyt, että tää mikki on tiellä tässä keskellä, se vähän onkin, se peittää puolet mun naamasta, mutta sehän on vaan vittu hyvä asia. Älä sano noin. Parempi meille kaikille. Mutta joo, miten tämä kannibalismi sitten liittyy meidän päivän elokuvaan, niin se ehkä selviää. Meidän päivän elokuva on tosissaan Bone Tomahawk, kun Juuso heidosti kertoi, niin vuodelta 2015, 2 tuntia ja 13 minuuttia suurin piirtein pitkä länkkäri, kauhu, mysteeri, trilleri, drama, eniksiäkin löytyy. Juusolle laitoinkin viestiä, kun elokuvaa katsoi, että miten, mikä tänne, tai siis joo, tämä on länkkäri, ne puitteet on niinku, tässä ollaan villissä lännessä viettämässä villissä lännessä aikaa 1890-luvun taitteessa tai jotenkin näin. Mutta tuli vähän semmoinen, että mikä tämä elokuva niinku on, tiedätkö, kun kysyin sulta, niin sille vaikea ehkä laittaa. Tämä on hankala kategorisoida kyllä. On, ja siis aika monessa yhteydessä, kun me niinku, katoin tämän elokuvan, niin siellä oli ikäraina K-18. Joissain yhteyksissä on puhuttu K-16, mutta joissain on sitten enemmänkin tätä K-18, mutta en ihmettele, kun tämän elokuvan on kattonut. Ja kävin miettimään, että onko meidän niinku joku näistä kauhuelokuvista, joista ollaan tehty, niin onko joku niistä ollut K-18? Tämä ikäraja-homma on tosiaan tämmöinen, mikä nyt vasta tälle kaalle miettii, että tuodaan tähän, koska kyllähän se nyt vaikuttaa monilla katsojilla varmaan, luulen ainakin niin, että aikooko elokuvan katsoa vai ei, mutta kun en näistä niitä aiemmin listannut, niin me mietimme, että onko meillä ollut K-18 leffoja. Onko Evil Dead, vai oliko se 16? Me nopea googletus, tää, koska tätä ei voi myöskään tutkia silleen. Tiedä elokuvan, se on tämä, missä oli tämä yksi lentävä laini, you fucking whore, you fucking whore. Kauhuelokuva Evil Deadin ikärajaksi oli määritty 16 vuotta, mutta ikäraja on jouduttu nostamaan, kertoo Yle Uutiset 15. toukokuuta 2013. Episodin uutisena samana päivänä Evil Dead on nyt K-18. Ikäraja nostettiin yleisöpalautteen perusteella. Pikku littipeukut sille. Pikki littupeukut. Äijä on muuten sanonut, että ei ole mikään niin futisfani. Ja koko ajan, joka jakso tulee joku futisviittaus. Nytkin littipeukku. No. Jari Littmanen, kuningas. No, kysy multa joku Jari Littmasen liittyvä kysymys. No, mä olin kysymässä sulta vaan, että onko potkupallo kärpäden purassu tälle kevään kynnyksellä äijää? Missä seurassa Jari Littmanen voitti mestariliiton? Ei vittu mitään hajua eikä kiinnosta. Mieti, Jari Littmanen tuli... Olikohan se just tällöin, kun hän voitti mestariliigan AFC Ajaxin kanssa, niin hän oli maailman kolmanneksi paras jalkapalloja sinä vuonna. Hän tuli kultaisen pallon äänestyksi kolmanneksi. Maradona on hyvä, tai oli. Sitten on joku Pelle, no, eiku Pepe. Eiku. Pele. No Pepekin on kyllä. Niin, Pepekin on. Kuka se oli ihan... se vaaleihiuksinen suomalainen jalkapallopelaaja? Ai Teemu Pukki. Ei silloin hiuksia ollenkaan. No ennen oli semmoinen kultakuntri. On temelä hiuksia Juusa vähän päässä. Joku oli semmoinen. Vaaleihiuksinen. Ai Sami Hyypiä, semmoinen niin, pitkä mies. Niin, Sami Hyypiä, juu.
Sami oli kyllä pomo. Mutta ei, Sami eikä Teemu eikä Jari kyllä liity tähän elokuvaan millään lailla. Ei vittu pienintäkään. Ei millään pienelläkään tavalla. Ehkä on saattanut nähdä Bon Tomahawkin, hei. Ei se tiedä, jos on nähnyt tän. No hei, pistäkää viestiä, jos olette nähnyt, niin tulkaa jakso vielä. Ja Litti, Sami ja Teemu, olette kaikki myös tervetulleet. Ne puhutkaan jaksoon mukaan. Joo, milloin vaan. Mutta jalkapallosta ei puhuta sit yhtä. Se ei kiinnosta ketään. Puhutaan vitusti. Ei puhuta. No niin, se ei kiinnosta ketään. Katsotaanko joskus jalkapalloelokuva? Joku. Oon valmis. Hei, mulla on idea, mulla on idea. Ens, jos tää miks tälle homma näin? Jatkuu. Miksi mä sanoin näin? Miksi vittu mä tein näin? Tää homma, eli Leffotutka, jos tää jatkuu vielä, niin katsotaan Taika Waititin tuleva elokuva. Se tulee musta syksyllä ensi iltaa. Next, omasta, kun köhän käydä sen silmät ympäri. Kyllä. Täällä, silleen sakukoirat nopeasti. Haukkuu. Mm, karavani kulkee, vittu. Mutta niin, niin. On aamusen kuulosta kyllä. No niin, siis Next Goal Wins nimisen leffan on ohjannut Taika Waititi, ja tämä siis, pohjautuu vuoden 2014 erittäin hyvään dokumenttiin, samannimisen dokumenttiin Next Goal Wins, missä tämmöinen hollantilais-amerikkalainen jäbä ryhtyy siis Amerikan Samoan jalkapallomaajoukkueen valmentajaksi. Se on siis, muistaakseni siis paskin jalkapallomaa niin kuin siinä vaiheessa, mitä maailmassa on, ja tästä on nyt tehty Taika Waititi on ohjannut elokuva, eli se ilmestyy syksyllä. Ja hei, vittu, mikä aasin silta. Siinä siihen elokuvan pääosaan oli kästetty siis Armie Hammer, ja musta se oli kuvattukin Armie Hammer. Kuuntele Juuso nyt, herätys. Se oli kästetty jo Armie Hammer, mutta kun Armie Hammeristä vähän paljastui ikäviä asioita, muun muassa, että Armie oli vähän kiinnostunut tämmöistä kannibalismihommista. Niinkö? Niin Armie sai, joo, ja sitten Armilla oli vähän tämmöisiä jotain vähän kyseenalaisia tekemisiä naisten kanssa, nyt hänet on kanselloitu. Mutta minusta siihen liittyykin tämmöistä kannibaalihommaa tai jotenkin, että hän halusi ainakin purra naisia ja tällaista. Saatan olla ihan väärässä. Saatan tätä nyt höyrypäissä vai höyrytä menemään, mutta kuitenkin tämä elokuva oli jo kuvattu ja sitten olikohan tämä, että hänen roolissa palkattiin muistaakseni Will Arnett, eli meidän muun muassa Batmanin ääninäyttelijä ja sukuvikamies. Ja sitten se, niin kuin, se yritti kuvaamaan se leffatyylin kokonaan uusiksi. Se on pitänyt ilmeisesti jo pitkä aika sitten, mutta nyt se tulee syksyllä. Niin tehdään sitten Next Goal Winsistä. Huhhuh, vittu, että oli pitkästyttävää. Jakso, voi vittu nähdä tää. Ihan kun olisi vähän lentänyt räkää lisää tähän kutatahaisemman mikkiin tuossa, kun jep. No mutta hei, otatko tähän samaan rahaa faktoja vähän meille tästä elokuvasta? Näitä tulee vähemmän, mitä tuosta Next Goal Winsista, mutta ohjeen ja käsikirjoittaja S. Craig Zahler, ja selvititkö juuri, että mihin tämä S hänen nimessään viittaa? Me en ole ihan 100% varma, että on totta, mutta ehkä, että mikä tämä S on. Salamander. Eli hänen, ehkä Steven. Mutta hyvä veikkaus. No minä ajattelin, että minä menen tämmöiselle kiertelle, jos on sitten osuuskin jotenkin. Joo, siis se on ehkä Steven, tylsä. Mutta Steven. Joo. Tosiaan ohjainen sekä käsikirjoittaja, tämä on hänen debyyttiohjaus. Käsikirjoituksia oli ilmeisesti rustunut vuonna 2007, ja S. Craig Zahlerista pitää sanoa, että aika moni monitaituri. Hän on siis tehnyt tähänkin elokuvaan sekä hänen näihin kahteen muuhun elokuvaan, eli Brawl in Cell Block 99, mikä pääosassa Vince Vaughn. Sen me on muuten nähnyt, joka on aika fucking brutaali elokuva kans, ja sitten tällainen kuin Dragged Across Concrete, missä on myös Vince Vaughn Mel Gibsonin kanssa, niin hän on kuule niin näiden lisäksi hän on ohjannut ja käsikirjoittanut, niin hän on tehnyt musiikkia, hän on niin kuin kirjoittanut kappaleita, ja ilmeisesti oliko se tässä Dragged Across Concreteissa, niin hän myös esittää jonkun kappaleen, ja näiden lisäksi niin hän on hän on kuvannut myös joitain elokuvia, ei näitä omia, mutta ennen näitä ohjauksia on kuvannut, ja hän on kirjoittanut muutaman romaaninkin. Aika moni taituri tää jäbä. Vähän turhan paljon tehnyt jopa. Siis vähän silleen. Minkä ikäinen herra on? Muistaakseni katoin, että jos, on syntynyt vuonna 73. Jos on alle 40, niin suuta. Ei, hän oli tämmönen vähän
iäkkäämmin debyyttiohjaaja. Joo, 23. tammikuuta 73, eli tänä vuonna täyttynyt 50 kunnioittavaa ikää. Ja onneksi olkoon S. Craig. Tuu jakson mukaan. Tuu jakson mukaan pienet S. Craigille. Mutta joo, tämä on Bong Tomahawk. Niin, Sahler. Tämä on tänne debyyttiohjaus tosiaan tämä Bong Tomahawk. Pääosissa meillä on Kurt Russell. Tähän Juuso toinen trivia kysymys. Kurt Russellilta tuli tänä herran vuonna 2015 toinenkin länkkäri. Ehkä aika paljon tätä elokuvaa tunnetumpi länkkäri, niin mikä tämä toinen länkkäri oli? Holy Harppukoste. Lisäksi. No, Juuso, kyllä pystyt parempaa. Holy Harppukoste on ilmestynyt 60-luvulla, millä jaksossa. A million ways to die in the West. Vuotta aiemmin Seth MacFarlane ohjasi 2014. No, aika hyvä veikkaus minun mielestä oli. Oli, mutta saat vielä kolmannen yrityksen. No se, missä on, okay. Se, missä on Johnny Depp. Tiedä, mikä, on Johnny, mikä on Johnny Depp? Se on semmoinen mustavalkeet maalit naamassa. Jos on Armie Hammerin kanssa. Hei, taas siis ilta Armie Hammerin taas. Siis tämä, missä on Tonto ja... Eikö senkin nimi ole joku Tomahawk? Oota, vitsi, miten ei voi muistaa. Siis se oli tosi suosittu elokuva silloin, kun se tuli, ainakin en tiedä lippuluvulla, mutta se floppasi. Mutta me ymmärsin, että se oli ihan paska sitten. Niin kuin. Lone Ranger on tämän elokuvan nimi. No hei, Bone ja Lone ja Ranger ja Tomahawk, älkää lähelle. Hello to international listeners. Hey, welcome international listeners. Johnny Depp is not starring in Bone Tomahawk, but in Bone Ranger from 2014. Lone Ranger. Yes. Lone Ranger, yes, not Bone Ranger. Bone Ranger. Boner Anger. Bone Ranger. Boner Anger. Kyllä, Boner Anger. No, niin. Siis, et se varmaan arvaa, että tämä elokuva oli siis Quentin Tarantinon The Hateful Eight, missä oli myös Tim Roth ja sillä on sama kuosi, se tuo viiksi kuosi ja tuo tommonen. Niin on, siis me veikkaa, että tämä parta on niinku säästetty, kun minä sitä onko kuvattu ensin, niin tämä on niinku säästetty varmaan tätä toista leffaa varten, jos se ei ole maskia pelkästään. Mutta joo, se oli toinen. Tässä leffassa nähdään myös Patrick Wilson, Richard Jenkins, Matthew Fox, joka oli tosi mukavasta nähdä niinku jossain leffassa. Minusta tuntuu, että hän on kadonnut Lostin jälkeen, eli siis Lostin Jack. Onko Jack pääjäävää Lostissa? En ole ikinä kahta. Et ole kattonut Lostia? Ei. Okei, no selvästi tämäkin, että äijä on sitten tommonen. Niin. Lily Simmons, David Arquette, Evan Johnny G. Kate. On tosi hankala nimi. Sekä Catherine Morris. Lily Simmons oli jotenkin, katoin tänne, johon oli jotenkin tuttu lähiajolta, ja sitten muistin, että kun kerroin tässä, että katsoin Gothamin loppua, niin kun se poistui Netflixistä, niin saaks meidät spoilata vähän Gothamia? Juuso on nähnyt mut kuuntelijoille. Juuso, annatko luvan? No, jos et halua, että Gotham spoilantuu, niin painapa sitä vaikka sitä 30 sekunnin skippinappi, jos tässä palvelussa, mistä ikinä tätä kuuntelet, niin skippaa sille vähän eteenpäin. Noniin. Joo. Lily Simmons, en tiedä, olinko nähnyt missään muualla aiemmin, mutta Gothamissa hän ilmestyy helvetti koko sarjan viimeiseen jaksoon, kun siinä ollaan hypätty 10 vuotta, kun siinä hypätään eteenpäin. Ja nyt jos et paina sitä 30 nappia eteenpäin, vaan tulit tänne ja spoilerit, niin mun tosi pahoillani. Mutta joo, sehän hän oli sieltä tuttu. Mä nyt tartun näihin lillukan varsiin, mutta eipä se mitään. Katsottavissahan tämä on tämmöistä palvelusta kuin Kirjastokino. Oliko tämä Juuso tuttu palvelu sulle aiemmin? Ei. Joo. Kirjastokino, tässähän siis kuuluu ilmeisesti kaikki Suomen kirjastot, mutta tietyt alueet kuuluu, ja sieltä pystyy siis katsomaan joitain leffoja, muun muassa tänne, kun kirjautuu oman kirjastokorttinsa tiedoilla, niin sitten pääsee katsomaan tänne. Paitsi jos, ei pääse Suomen kaikilla. Esimerkiksi minä en vittu päässyt, niin mä käytin sakuntunnuksia. Haluatteko nyt? Nyt toivon, että pikikirjastot, eli mikä on täällä Pirkanmaalla. Mitä te syrjitte Pirkanmaan pierukirjastot? Niinku. Ei se nyt pikin vikaa, että Kuopio joku... Älä sano mitään. Tai minä tuun ja vittu... Kuki. Kuopion kirjastot. Mikä teillä oikeasti on? Ei Joensuussa on vaarakirjastot. Täällä on piki. Huomaa, että äijä on aktiivinen.
kirjastossa. En muista, milloin viimeksi olisin käynyt ihan niinku omaa tahtoni myötä kirjastossa. Hei, se on jonkun elokuvan kävit lainaamassa viime kaudella. Napapiirisankarit. Niin, napapiirisankarit. Vittu, se oli työmaa. Se oli ihan usein. En näe ikinä me kirjasto. Tää vannon. Katoitko, että olisiko tätä ollut teillä kirjastossa muuten? Ei. Noniin. Eli hei, tämä saattaa olla jossain kirjastoissa myös vuokrattavissa. Tämä löytyy Blockbusterista, Elisa Viiden Viaplaysta ja Google Playsta. Huomaa, että me ollaan täällä yksin kotona. Vähän mulla on aika paljon tämmöistä patoutunutta energiaa. Nyt me ripulemme vaan sanoen mun suusta sille, missä ei mitään järkeä. Kyllä. Tämä on kategoria tälle elokuvan suositus. Kiitoksia vaan Mikolle. Kiitos tosiaan, Mikko. Kiitos. Me ei tosiaan valitettavasti saatu Mikon kommenttia mukaan, mutta onneksi olin osa tässä näitä edes. Budjetista kerrottako sen verran, että aika kengennauha budjetilla tehty. Ja siihen nähdään, tässä on kovia staroja niin kuin pääosassa. Niin 1,8 miljoonaa oli tämä elokuvan budjetti. Mietti, että tässä oli oikeasti kovia nimiä. No joo. Tuo on, tuo on niin kuin jonkun, minun mielestä joku Kurt Russell tasoisen näyttelijän niin kuin tietysti liku. Ja helposti, niin. helposti ja siis sisulla oli puolet isompi budjetti kuin tälle. Ihan vaan tälleen, niin kuin, että sisu on kuitenkin kotimainen tuotanto pääasiassa, niin kova. Mutta sitten tämä elokuva tosiaan aika isosti, niin kuin, pieni oli budjetti, mutta pienet oli kyllä sitten tuototkin. Eli siis jenkkien markkinat ja kansainvälinen myynti lipputulosuhteen on ollut vain 475 846 dollaria, eli tuotti sitä alle puoli miltsiä lopulta elokuvateatterissa. Ja se voi olla, että tämä on aika hankala tämä genre monille, mutta elokuva kun on kattonut, niin voin kyllä sanoa, että jäitte kyllä jostain paitsi, kun ette sitä käynyt katsomassa. Tai jos ette nyt aina kattonut, niin jäätte paitsi, eli katsokaa Bone Tomahawk. Kyllä. 1800-luvun lopulla pieni Bright Hopen kylä kohtaa suuria ongelmia, kun kannibaalinen heimo vie heidän yhteisöstään kolme ihmistä. Ja miten tähän tilanteeseen päästään, niin siihen mennään kohta. Ensin käydään hahmoja. Sieltä meillä löytyy seriffi Franklin Hunt, eli Kurt Russell. Hän on pienen Bright Hope kylän seriffi. Apulaisseriffi Chicory, häntä näyttelee Richard Jenkins. Hän on tämän Huntin tämmöinen oikea käsi, vähän hassu, vanha mies. Ja Sakulle pikku trivia, hävisit nyt jonnekin, mutta missä meidän tekemässä jaksossa Richard Jenkins on? Nightmare Alley. No kyllä, muistan kun mehusteltiin ja silloin kehuin, että tässä tämä aivopieru tuli, tämä Netflix-sarja, tämä murhasarja. Tämä Jeffrey Dahmerissa, niin Jeffrey. Sitä isää näyttelee. Ja Richard, me tätä elokuvaa katsoessa, niin tuli siihen lopputulokseen, että Richard Jenkins on tämmöisistä niin kuin varttuneimmista näyttelijä herrasmiesten yksi myös suosikki. Ihan vitun hyvä näyttelijä. Siis Richard Jenkins on todella hyvä näyttelijä. Ja siis puhuttiinko me just tällä kaudella aiemminkin, palattiin siis Nightmare Alley, niin puhuttiinko me just tästä Dahmer-yhteydestä, vai miksi me puhuttiin sitä aiemminkin tällä kaudella? Jotenkin puhuttiin, että se on hyvä elokuva, se yllätti. Me puhuttiin, tuossa Pinocchio-jaksossa puhuttiin, kun puheen meni tuohon Clayt Blanchett-sluttiin. Niin sitten. Niin, joo, kyllä. Joo, no niin. Sitten on Brooder, hän näyttelee Sakun ihannoima Matthew Fox, joka on jossain Lost-sarjassa ollut, hän on kylään alfajäbä. Jossain Lost, kyllä sä nyt tiedät Lost, kun sä oot jossain Lost-sarjassa. Totta kai tiedän, että saarelle mennään sitten siellä vittu kummittelee tai typerä. Jos totta puhutaan, niin mennään ikinä katsomaan Lostia kyllä loppuun. Ja. No niin, eli sulla ei ole minkäänlaista asemaa tai auktoriteettia alkaa sinä niin kuin minun moraalisoimaan. Vittuilemaan, siis ihan suoraan. Tätä, no, mulla on nyt vähän. Päin. Ei. On mulla nyt vähän. Siellä on Hobbitin jäbäkin kuule siinä sarjassa. Hobbit. Eli Dominic Monaghan. Ja Billy Boyd. Joo, Billy Boydia ei ehkä nähdä lossa. Tässä mistä mietin, kun nyt katsoin sitä loppua, saat tähänkin tulla siellä. Niin tulee vikassa, jaksossa tulee kaikki hobbitit vaan sinne. Ja sitten ovat, ei vittu, mitä. Ja sitten vaan Green Dragon, vaan mikä se on, ja sitten mennään tanssimaan. Niin. Joo. Niin, sitten on Arthur O'Dwyer, häntä näyttelee Patrick Wilson, eli vittu, sä kuelää rikosten mikkiä, se on kallis. Patrick Wilson. Ei joo. Niin se näyttelee näissä vitun Conjuring-elokuvissa. Sitten meni ihan jotenkin.
motiin meni tähän. Me en halua enää tehdä tätä. Miksi? Kun me sanoin, että ei ole kallis mikki oikeasti. Patrick Wilson. No niin. Hän on kylän lääkärin tyttären aviomies. Menikö oikein? No, hän on kylän lääkärin tyttären aviomies. Joo, näin me. Joo, no niin, vitun hyvä. Sitten on Samantha O'Dwyer. Hän näyttelee Lily Simmons, joka tulee kohta minne vikassa jaksossa. Paskasarjaa. Ei ole. Läppä oli vitsi. Oli vitsi, mutta tulee vikassa jaksossa sinne pyörimään. Ja hän on Arthurin vaimo, eli kylän lääkärin tytär, kun tässä on tätä minun... Joo. Sitten täällä on Kyttänik, laitoin, en osannut jäädä. Kyttänik, siis DPC, apulaisheriffi. No ei se voi olla, kun tuo Chikori on apulaisheriffi. Ei, kun se on backup DPC, se on niinku apulaisheriffin apulaisheriffi. Vitut on, kun Chikori on se, on. Niinku, ei, vaan Hunt, ei. Chikori, hei. Kyttänik. Juuso, me tuota IMDb tämän elokuvan profiiliin. Enkä mene, kun me on oikeassa. Kyttänik. Me siihen photos kohtaan. Mene siihen Fodos-kohtaan, ja sitten siinä on Fodos 234, ja ainakin mulla heti toisena näkyy Chicory, ja mikä hänen titteli siinä on? Emme nyt mennyt sinne. The Backup Deputy on hänen titteli tuossa virallisessa promokuvassa. No. Mm. No. Eli Nick on apulaisheriffi, ja tämä Chicory, koska hänellä on omat ongelmansa ollut, niin hän on apulaisheriffi. Backup Deputy. No ota, me kaivan minun lähteä täältä ihan no. Hetki anteeksi vaan. Sieltä luoda tämän elokuvan viralliseen promomateriaaliin. Richard Jenkins as Deputy Chicory. Niin, no hän on niinku, no se on varmaan vaan lyhennetty jossain Wikipediassa. Ja sitten on Kyttänik. Ei mennä. No niin, ja Nick näyttelee Evan Chunik Kate. Hän on kylän yksi poliisi, ehkä mahdollinen apulaisheriffi. Sitten laitan vielä Purvis, hän tänne David Arguette. Hän on rosvo, joka ajautuu ongelminen saattelemana Bright Hopein kylään. Perkelee miljöö 1800-luvun loppupuolen länkkäri, hiekkoinen, pölyinen, heinäpalloinen ja saluunoineen. Ja sittenhän me lähdetään tämän juonen kimppuun, eli on vuosi 1890, kuvitelkaa aavikot. Tai semmoiset tundra, ei kun, no semmoiset alueet, että on lämmintä hiekkaa vitusti, ja siellä on semmoinen länkkäri kyllä. Mm. Ja me nähdään, että tämmöiset rikolliset kuin Purvis ja Buddy kohtaavat tämmöisen intiaanien hautauspaikan sattumalta. He on siis tämmöisiä rosvo-ihmisiä. Ja he joutuvat tämmöiseen mystiseen väijytykseen tässä, ja tämä Buddy tapetaan siinä heti alkumetreillä tämän Purvisin paetessa, tämmöisen, niin kuin, että hänellä on kannossa jotain. Ja tämä Purvis aika hätätyneen olosena sitten myöhemmin saapuu tämmöiseen läheiseen Bright Hopein kaupunkiin ja hautaa tämän kantamansa saaliin semmoisen puun juureen. Ja tämän hän näkee mitä vittua tuossa lukee, no apulaisseriffi, tämä Chicory, siis näkee tämän. Onko mennyt apulaisheriffi ja Chicory sekaan? Se on apulaissikuri. Tässä on kääntäjä tehnyt nyt Juusalle pikkutempun. Pitää pilkkana. Niin. Apulaissikuri. Mikä se on? Mitä se suomenna Chicory sikuriksi? Mikä on sikuri? Hyvä kysymys. Nopea googlaa sikuri. Sikuri kuulostaa, tietysti, kun muumeissa mummipappa pitäisi röökin, sitä ei voi sanoa sikariksi tai röökiksi, vaan se on sikuri. Niin sitten se on niin kuin lapsille onko sille, että vähän sikuria. Totta, tai se on tämmöinen Disney-sanamuunnos. Ikiaikainen hyötykasvi, joka tunnettiin jo muinaisessa Egyptissä ja Rooman valtakunnassa, jos sitä tehdään viljelyn hyötysikuri, nimellä myös tunnettu on Euraasiassa luonnonvaraisena kasvava sikurilla, jota on hyödynnetty jo hyvin pitkään ruoka- ja rohdoskasvina. Tämmöinen sininen kasvi, ihan nätin näköinen kasvi näyttää olevan. Okei, no ei sikuri, vaan apulaisheriffi Chicory näkee tämän, että tämä yksikään hautaamassa tämä mystinen mies tuonne jotain. Ja hän menee sitten sheriffi Huntille sanomaan, että hei, tällä on vähän mystinen tilanne, että tuuppas nyt mukka. Ja hän menee baariin sinne vitusaluunaan. Se on se hirveästi baariin, no, menee vaan yhteen. No hei,
No hei, mutta siis omaan aikaisen niin, baari. Kyllä, siis Saluna, mille tämä mystinen mies on sitten mennyt tämän hautaamisprojektin jälkeen, ja sitten menee vähän kuulustelemaan. Ja sitten tämä koko ajan tässä niin kuin nostaa tämä meidän mystinen Purvis sille, että en ole tehnyt rikosta, en ole tehnyt. Ja sitten siinä on no. tosi hienoa dialogia, ja sitten meidän seriffi on sille, että minä olen itsekään sanonut, että se olisi tehnyt, mutta koko ajan se ei tunnu puhuva. Ja sitten Purvis niin. koettaa lähteä juokseen, ja siinä erittäin kovilla refleksillä varustettu sheriffi Hunt ampuu tätä vittu jalkaan, ja se tipahtaa siihen maahan sitten itkemään, kun on varpaat mennyt ihan tuhannen paskaksi. Joo, täällä on varmaan niin kuin näissä geeneissä on varmaan siirtynyt Yhdysvaltain nykylainvalvojille vähän tuota liipasi herkkyyttä, silleen, että no pitihän se toki pysäyttää se Purvis jollain tavalla, mutta silleen... Olisiko voinut vaikka kampata tai... Niin, no, mutta ei kun pääsee ampumaan, niin sehän aina, se, sillä pääsee purkamaan jotakin mielihyvää varmaankin. Niin, varmaan juu. No, tämä Hunt lähettää sitten tämmöisen hyvin mitä minun päälle tapahtuu? Se on mädäntynyt nyt. Hunt lähettää itsevarman asemiehen. Tai Juso. Sen nimi on John, joo. No, Bruder. John on lukenut näin, mitä on tänne lähtenyt. John Bruderi hakemaan sitten kaupungin lääkäriä hoitamaan tätä Purvisia, jota on muuttu jalkaan, koska hän pitää kuitenkin kuulustella vielä, ei saa kuolla nyt. Mutta hän sitten menee ja päätyykin sitten hakemaan tämä lääkäri tyttär. En muista, mikä se syy oli, että tämä lääkäri itse ei päässyt. Oliko se pois kaupungista? Tässä vihjalla, että lääkäri tykkää ottaa vähän niin kuin ai vittu, tätä, niin silleen vähän turhan niin, paljon. Onko kännissä? Turhan paljon. Niin, että hän on niin kuin totuttu, että lääkäri ei pysty hoitamaan näitä hommia aika tälle iltasaikaa aika usein, niin sitten tämä hänen tyttärensä pääsee niin kuin näitä hoitelemaan. No, tämä tytär on sitten heidän kämpillään niin hoitamassa hänen loukkaantunutta miestään, Arthuria, jonka jalka on ihan mäsän, ja siinä on sitten vähän kaikenlaista siellä sutinaa sitten, mutta höpö juttu. Ihan aivan räävitöntä. Ei niinkään kyllä. Kyllä siinä ihan muun kuin pojallakin korvat punotti, kun sitä ei oikein katso. Elää sanossa, kun mitään. Sä oot vähän semmoisella päällä, että minä oikein tiedän, mitä tuolta suusta tulee, niin minä nyt vaan jatkan. Tämä samalta sitten lähtee tämän Bruderin mukaan, ja mennään tuonne sheriffin toimistoon. Ja siellä sitten hoidetaan niin kuin parsitaan kuntoon, se poistaa sen luodin tästä Purvisista täällä sellissään, ja sinne sitten jää niin kuin hoitamaan ja valvomaan tätä tilannetta tämä Samantha, ja sitten tämä niin kuin toisen tämmöisen apulaisseriffin, eli tämän Nikin, Kyttän Nikin kanssa jää sitten niin kuin yö yli sinne vahtimaan tätä tilannetta ja hoitamaan tätä Purvisia, ja sitten tänä yönä me nähdään, että tämmöinen tallipoika, joka me ollaan nähty tässä elokuvassa yhdessä kohtauksessa aiemmin, niin menee tallille, tsekkaa hevosia, kun hevosta vähän jotenkin ölisee. Ja sitten me nähdään, että hyvitelleen nopeasti ja mysteerisesti, niin tämä tallipoika sitten kuolee. Ja heti aamulla sitten tämä Hunt saa tietää tästä tapahtuneesta murhasta ja menee sitten tänne toimistoonsa takaisin nopeaan löytääkseen, että se on tyhjä. Ei näy enää lääkärin tytärtä, eikä näy Kyttänikkiä, eikä näy Purvisia, että mihinkään ne on mennyt. En ole silleen, että voi helvetti. Ja sieltä löytyy yksi nuoli, tämmöinen vähän eriskummallisen näköinen luusta tehty nuoli. Ja kylään tämmöinen professoritietäjä, joka on siis intiaani, niin hän siis osaa yhdistää tämän nuolen tämmöiseen vähän erikoiseen heimoon, jota hän kutsuu näitä heimon osallisia siis troglodyteiksi, mikä on ihan oikea sana ihmisille, jotka asustaa luolissa tai tekee luolista niin kuin itselleen asuinpaikkoja. Niin hän paikantaa sitten kartalta, että missä nämä on, koska tämä niin kuin Sheriff Hunt vaatii, että nyt se kerrot, että missä. Että meidän täytyy niin kuin lähteä perään, koska he on kaapannut nämä lääkärin tyttären ja sitten apulaisheriffin ja tämän meidän varkaan. Niin tämä proffa näyttää, että okei, ne on tuolla, mutta hän varoittaa tätä Huntia, että ne on niinku joukko tämmöisiä sisäsiittoisia kannibaaleja, jota niinku kaikki nämä muutkin alkuperäisheimot karttaa, ja kaikki, jotka heistä tietää, niin koittaa pysyä heistä mahdollisimman kaukana. Joo, tämä professori tosiaan vakuuttaa niille aika kovasti, että ne tarvii ihan helvetimmoisen armeijan, jos se haluaa selvitä tästä niinku hengissä, että sillä ei, niinku, ei hyvä heilu. Ja totta kai klassisena sitten professori saa kuulla vähän tämmöisiä rasistisia huutoja, että no, suojelet vaan oman kaltaisia vittu indiaania tyyppistä. Hän hoitaa tilanteen kuitenkin sille ihan hyvin, mutta Huntin, eli tämä meidän sheriffin kuumotteluista huolimatta, niin tämä professori ei niinku, sitten lähde
mukaan, vaikka Hunt on silleen, että hänen pitäisi, mutta professori, että en vitussa lähde, että hoitakaa homma itse. Hunt kokoaa sitten tämmöisen ryhmän rämään niin kuin, hänestä itsestä. Ja kummallisesti koottu lause kyllä. Joo, joo. Hän, sanotaan, että hän on varma, että nämä on vangittuina. Ja sitten hän muodostaa tämmöisen pelastusseurueen. Itsestään se on tälleen, oikea käsi, oletko mukana? Vasen. Tästä joo. Jalat. Itsestään. Sitten John Broderista sekä apulais-apulais-sheriffistä Chickerista. Se pitää juuri katsoa elokuvaa uudestaan, niin kuulet, kun hän kutsuu itsekin itseään sillä. Backup deputy. Heistä. Ja sitten, koska tässä on tosiaan tämä Arthur on luonnollisesti saanut tietää tästä, hänellä on siis jalka murtunut, hän on tippunut katolta jossain, hän on päässyt tämmöisiin parempiin hommiin, hän on noussut joksuksi välipomoksi ja elämä on hymyillyt, mutta sitten hän on tippunut katolta, murtunut jalkansa ja on aika paska. Se jalka on tosi huonossa kunnossa ja Arthur niin kuin, haluaa kovasti lähteä mukaan, koska hänen vaimonsa on kidnappattu ja hän on niin kuin kaikissa raivoissa ehkä ymmärrettävästi tästä tilanteesta, mutta Hunt sitten kertoo hänelle, että ei onnistu, että tuolla jalalla, että tämä on 5 päivän matka ja että voidaan jäädä odottelemaan, että nyt on kiire, mutta Arthur on aika sinnikäs, semmoinen häntä John Broder muun muassa kutsuu cowboyksi, hän on ilmeisesti tehnyt paljon niin kuin tämmöisiä cowboy-hommia ja tuntee näitä alueita ja muuta, ja koska siellä tosiaan on hänen vaimonsa, ja hän sitten päättää kuitenkin, hän tulee mukaan tästä jalan murtuvasta huolimatta. Ja sitten tosiaan matka alkaa. Muutaman päivän matkan jälkeen niin, kaksi tämmöistä muukalaista törmää tänne heidän pelastuspartion leiriin keskellä yötä. Broder on ainakin ollut tosi skeptinen, niin kuin tässä aiemmin. Hän on tehnyt tämmöisiä ansalankoja ja sanonut, että ei Kiina ei voi olla niin kuin liian varautunut. Ja Broder on tässä kehuskellut, että hän on tosiaan niin kuin, häntä tarvitaan, koska hän on hakenut tämän O'Dwyerin vaimon alun perin mukaan, niin hän tavallaan kokee vähän huonoa omaa tuntoa, mutta hän sanoo myös, että hän on listynyt eniten intiaaneja, niin he tarvii hänen nopeita liipasin sormeensa, ja hän tosiaan siinä vihjaakin aika vahvasti, että hän on niin kuin porukan paras tässä hommassa, parempi kuin sheriffi, mikä ei ainakaan Chicoria, tämmöinen apulaissheriffiä, niin miellytä. Ja heille tulee vähän tämmöistä kismaa, tässä on vähän semmoista, että sanotaan, että tämä porukan kemia ei ole ehkä ihan paras mahdollinen, kun tänne matkan lähdetään. Mutta anyway, tänne on mennyt pari yötä ja sitten heidän tämmöisen leiriin pamahtaa tämmöistä kaksi tyyppiä. Selviää, että he on intiaaneja, mun mielestä, eikö ollutkin? Varmaan joo. En muista, oli yö ja hämärä. Mun mielestä he oli ja he sitten heittää heidän aseetkin niin kuin pois, kun he olivat silleen, että he tietää, että olette menossa tänne ja tänne, mutta he ei halua mitään pahaa. Ja sitten tämä Broder murhaa heidät kylmäverisesti, kun he on tosiaan luopunut aseistaan siinä. Eli siis teillä ottaa oikeastaan heidät, koska hän epäilee, että ne on ryöväreiden tiedustelijoita. Sitten tämän selkkakseurauksena he päättää lähteä keskellä yötä vikin vittuun täältä. Ja siellä tosiaan Arthur on ainakin vähän silleen kanttu vei tästä, koska keskellä yötä hän siis vetää jotain tämmöistä, eikö se ole jotain oopiumuutetta tähän jalkakipuun, ja se pistää hänet niinku aika passaamaan pihalle aika nopeasti niin sanotusti. Taisi mennä kyvänkin, kun jotenkin jalkakipetä, että se on niinku oopiumi. Oopiumuutetta, vaan semmoista piilopullosta vetää. Jep. Niin, oikealla ne reseptit. Kyllä ne ajat oli silloin. Kaikki oli kyllä parempi. Kyllä 1800-luvun lopulla asiat oli paremmin. Tässä itse kun mietin, kun tässä jouduttiin keskellä yötä vittu pakkaamaan nämä kamat ja lähtemään taas helvettiin, että me mietin, että ei vittu, että onneksi en niin elänyt 1800-luvun lopulla, onneksi en ollut joku cowboy aavikolla. Mietin niin mikä työmaa, sille voi. Ihan vittu, moinen työmaa. Kaikki paskat taas kyytiin. Joo, ja sitten pitää pelätä koko ajan, niin kuin, että tuleeko sieltä intiaanit vai tuleeko sieltä helvetin ryövärit vai tuleeko sieltä vittu joku mountain lion, eli siis mikä vuorileijona vai joku vittu vastaava. Niin, puuma. Niin siis ihan perseestä. Ja nyt itsekin niissä, kun ulkona vähän loskaa ja vittu bussissa oli liikaa niin ihmisiä. Niin, vittu, joku tuli istumaan ihan viereen bussissa. Niin, oli tosi innoittava, kun joku istui mun viereen. Niin. Pihalla ei olekaan kuin 5 astetta lämmintä, kun lähdet, ei olekaan 10, kun olet pukenut niin nahkatakin päälle. Ihan tuli kylmä. Oi. No niin, mutta kuitenkin tämän selkkauksen seurauksena niin he perustaa uuden leirin ja sitten he joutuukin ryövään ja hyökkäyksen kohteeksi. Broderin hevonen loukkaantui ja muut hevoset varastaan tässä ja Broder saa vähän puukosta. Arthur sitten onnistuu ampumaan tämän yhden ryövärin. Ja Broderin tämä tärkeä hevonen, minä muistan nyt valitettavasti nimeä, oliko se joku Chip? Shadow Facts. Joku,
Shadow Facts, joo. Sanotaan, että se oli Shadow Facts. Se oli tosi tärkeä hevonen tälle Broderille. Ja sitten Broder surullisin mielin joutuu, koska tämä hevonen loukkautuu tässä ryöstöyrityksessä, niin joutuu tämä oma hevonsa päästämään päivittäin, koska se kärsii siinä. Mutta joo, sitten ollaankin, on edelleen varmaan 3 päivää jäljellä tätä matkaa. Meillä on yksi äikinen jalka on muuttunut, joka on koukussa oppimuutteeseen ja kaikki hevosten varasto. Meninkin ihan vitun lit. On. Ja tässä on hienoa, täytyy sanoa tämän Broderin tähän hahmoon, niin kuin, että hän on tosi kova jätkä, ei näytä tunteita, on ihan silleen, että haastakaa kaikki vaan pitkä vittu. Mutta sitten just tällä esimerkiksi tämän hevosen kohdalla, niin sitten hän siinä kovasti kyllä nieleskelee ja alaa huliva päättää, mutta ei näytä sitä muille ja sitten vaan käy lopettamassa tämän hevosensa ja näin. Niin sitten tässä niin kuin on hienosti tuoda sitä esille, että hän on, kyllä niin kuin aika paljon tunteja asioita ja näin, mutta ei vaan sitä näytä, koska on tämmöinen cool alfa jepä ainakin omasta mielestään. Sitten seuraavana päivänä pitäisi lähteä liikenteeseen, mutta Bruder ja... Mä en tiedä, onko tämä Bruder? Kuulostaako se ottaa vittu, että se olisi joku ruotsalainen? Bruder. Bruder. Eikö nimessä ollut? 2 oota. Tarkastetaan. 2 oota, eli Bruder. Niin, koska se olisi Bruder, niin sitten se olisi vaan niinku Bruder. Niin. Bro. Niin, eli Bruder. No niin, seuraava päivänä sitten Bruder ja Arthurin välillä syntyy tappelu. Siinä on vähän myös, niin kuin sä kun sanoit, että ei oikein nuo kemiat kohtaa tuossa ryhmässä, niin tässäkin on sellainen, että tuo Arthur vähän niin kuin aina sanoo tälle Bruderille, että kihistele mun vaimoa ja näin. Ja käytän. Siis sano täysin. Tässä elokuva alussa jo, kun Arthur tosiaan makaa tällä hänen kotinsa yläkerrassa jalkapaskana ja tämä Bruder tulee hakemaan sitä tätä hänen tätä vaimoa, joka on siis tämän lääkärin tytär ja ehkä lääkäri tai joku osaava ihminen sitten muuten, niin hän sielläkin huutaa vaan sille Bruder, se vaan sen niin, sille, et vittu kihistele mun vaimota, mä tapaan sinut. Se on tällä tavalla tyyppisesti. Niin ja siinä on vissiin, että Bruderi ja tämän vaimon historiassa on vähän ollut vissiin, jotta tätä Bruder on niinku, hän sanoo, että on vittu paukuttanut jokaista naista meidän kylässä. Niin sit se tyyli, mutta sit se sanoo, että tämä samalta niinku kieltäytyi. Tai jotain. Joo, että hän on yrittänyt, mutta sai pakit, mutta se oli jättänyt sitten tämän Arthurin mieleen vähän tämmöisen aika isonkin epäilyn. Niin. No, Arthur sinne lyö sitten Bruderia turpaan ja sitten siinä tulee pikku Jaakobin paini ja Arthurin se jalka menee vielä enemmän paskaksi, se on murtunut. Jalasta kuuluu ihan hirveä ääni ja sittenpä siinä tuleekin jo luu näkyviin, että se menee ihan, siinä ollaan nähty siinä ihan hirveän näköinen arpi ja kaikkea ja se menee ihan niin kuin paskaksi. Ja hän jää siihen maahan ja nyt pitäisi lähteä liikkeelle. Ja näin muut on sille, että tämä täytyy nyt operoida, että sun jalka, tämä pitää amputoida. Ja sitten Arthur vaan, että ei vittu. Mutta sitten muuta, että hei, se menee kuolio, että tämä on niinku pakko. Joo. Ja sitten me jätetään sut tähän ja me ruvetaan jättää semmoista niinku 4 kivellä. Aina merkitään niinku sitä meidän reittiä ja seurat sitten ja tuut perässä, jos haluat tulla. Ja no, siinä sitten Arthurille annetaan tätä oopiumia, että taas passaa pihalle ja siellä alkaa sitten operaatio ja sitten nehän ei siis amputoi tätä jalkaa, vaan kun Arthur on tosi, että et se ei ole sanonut sen sinne myöhemmin sitten. Okei. No mutta kun se selviää tässä, että sitähän ei tapahdu. Eikö se selviä sitten, kun se herää ja se on silleen, ei vittu, mulla on jalka. Ei, kun se selviää tässä, kun Arthur on silleen tosi, että se ei ole teidän päätettävissä. Niin, mitä näkyy kaikesta, mutta kun se meni näin. Tämä Chicory on siis toiminut armeijassa lääkintämiehenä, ja hän sanoi tälle Arthurille, että hän voi niin kuin pamauttaa se sun jalan, niin kuin, että se rupeisi niin kuin luutumaan tavallaan, että se menisi paikalleen. Ja sen takia hän sinne kuuluu myös sellainen hirveä ääni, kun hän niin kuin lyöti, että sillä ei olla helvetin vasarla siihen. Ja sitten he tosiaan jättää Arthurin toipumaan, ja hän sanoi, että se selviät hengissä tai et, 50-50, bro. Ai niin joo, no totta. Saku oli ihan oikeassa, ei tarvitse tapella sen eteenpäin. Mutta joo, taas. No sitten... Sitten se ei passaa vittu siihen pihalle ja nämä muut lähtee. Joo. Muut lähtee sitten jatkaa matkaa. Aika hauska, se passaa oikeasti pihalle. Ihan taivas alle jättää jätket vaan sinne vittu jonkun kallion taakse. Jep, se on vähän puskaa sille suojana, että kyllä se varmaan, kyllä se tästä. Niin ja sitten silleen, me ajetaan 4 kiveä aina sulle tuohon matkan varrelle, niin, että tippenee. Mitä 4 kiveä? Vittu, mitä? joo, ei mitään. Moro. joo. No, tosissaan sitten Hunt, Bruder ja Chicory lähtee jatkaa matkaa ja sinne sitten Arthur jää pötköttää. Ja nämä pääsee sitten ne laaksoon. Ja siellä sitten, no,
siellä kuuluu semmoista kummallista ääntä, mitä ollaan kuullut tässä pitkin elokuva, semmoinen vähän luonnoton ulina-ölinä. Ja joo, sekin taas kuuluu, ja sitten yhtäkkiä paikalle tulee näitä troglodyteja, ne on tämmöisiä vaaleita luola-ihmisiä, pitkä näyttää vähän kummalliselta, kun on sitä sisäsiittoisuutta siellä ollut, ja sitten niillä on semmoiset vitun luiset bone tomahawkit, tämmöiset, millä ne sitten hyökkää sinne, siinä aika, se leikkaa niin kuin sille vähän turhankin iisisti jotenkin, että se ihmistä, että siinä niinku huntilla lähtee näpit vittuun sille ihan niinku heilahtaen vaan, ei niinku minkäänlaista, se vaan meni leikkas kuin voita, näin, ja sinne sitten kaikki ottaa niinku osumaan ja siinä Chigorinkin päähän kopsahtaa joku, että siihen tulee sinne pieni lommo ja sitten tämä Bruder ottaa sinne osumaan ja sitten hetkinen, sitten sinne tulee vähän nujakkaa, tappelu nujakkaa. Ja sitten vähän heilahtaa ja kamerat heiluu ja näin. Ja tämä Bruder saa sitten tämmöisen yhden helvetinmoisen luukirven päähänsä. Joo, että tämä kolmikko, niin ne he luulee, että okei, nyt he on päässyt yllättämään niin nämä troglodyytit, mutta sitten selviää, että tämä tilanne onkin täysin toisinpäin. Ja Bruder saa tämmöisen aika kuolettava iskun ja hän päättää sitten niin kuin uhrata itsensä, koska hän sanoo, että hän vielä sanoo sinne jotenkin, että hän on liian ylpeä elämää jotenkin rampana, tai jotenkin niin. Rampana, niin että hän jalkaisi niin, niin pahasti siinä, niin hän sitten päättää, hän on menettänyt rakkaan hevonsa, ja nyt hän menettäisi varmaan viimeiset arvostuksen ja arvokkuuden rippeensä, niin sitten hän uhraa itsensä, ja sitten tavallaan tämän avulla nämä Hunt ja Chicory pääsee tässä vähän niin kuin etenemään, kunnes heidät yllätetään uudestaan. Hänen idea oli, että hän räjäyttää itsensä ja mahdollisimman monta mukana, mutta hän ei pääse edes siihen asti, kun se napsahtaa sitten kuuppaan se. Ja hän kuolee sinne, että tässä varmaan vähän katsojille annettiin sitä, että kun se on tämmöinen kusipää, niin sitten se, että saa sitten sun sankari loppuun, vaan se vaan kuolet sinne vitun puskaan sitten. Joo, tämä elokuvan nimi pamahtaa häntä otsaan. Niin tosiaan tästä hän yrittäisi räjättää itse tämmöisellä ja näitä troglodyyttejä tämmöisellä dynamiitillä, mitä Chicory on tosiaan pakannut mukaan, koska heillä on ajatuksena, niin kuin, että he tuhoaa the fucking luolan sitten näille. Joo, näin jo. Mutta sitten nämä kuitenkin, niin kuin tämä tappelu hävitään ja nämä, mikä se, troglodyytti, sanoit se triglodyytti. Troglodyytti. Eikö troglodyytti? No minä sanon, että nämä vaaleet luola-ihmiset, niin ne sitten raahaa nämä sinne luolaan ja siellä on sitten häkki. Ja ne häkki vaan nämä silleen heittää ja menkää sinne ja ne luola-ihmiset on semmoisia kookkata, ne paukuttaa ne isot puut kiinni. Ja siellä on myös toinen häkki, missä sitten sieltä löytyy Kyttä Nick ja tämä Samantha, eli Arthurin vaimo, niin kuin hengissä. Mutta tätä meidän rosvoa, eli siis purvisia, sitä ei löydy, koska hänet on syöty. Joo, nämä samat ja Nick, siis tästä kysytään heiltä, että missä purvis on, niin kerrotaan, että joo, nämä jätket söisiin. Hyvä meininki. Tässä menee hetki, niin sitten parrun pätkäs. Nämä jätket söisiin ja sitten kohta syyään niin joku muu. Kerroppa sinun siitä lisää sitten. No siinä nämä luola-ihmiset aina silleen, ne vähänkään siellä paukuttelemassa niitä kaltereita ja silleen uhkaavasti kävelee siellä. Ja sitten ne menee aukaseen yhden näistä, just tämän, missä on Samantha ja Kyttä Nick. Ja ne ottaa ikävä kyllä Kyttä Nickin sieltä sitten mukaan. Ja hänet niin kuin riisutaan alasti ja hänet asetetaan polvilleen siihen. Ja sitten se sanoo siinä niin kuin tälleen, niin eikö se sano siinä tälle, että tietää niin kuin kuolevansa ja sitten puhuu tälle niin kuin esimiehelleen, eli tälle Sheriffi Huntille, jotain hän niin kuin sanoo siinä silleen, että hei, kerro jotain jollekin. Niin, tässä tämä Hunt niin kuin riipasavasti huutaa sille 20 kertaa tämän Nickin nimeä ja sanoo, että herää. Sitten niin. Se just ratkaisulla hetkellä herää ja kertoo, että kaikki hänen rahat ja omaisuuden voi niin antaa hänen veljelle, että ne kuuluu hänelle, että hän on niin kuin tullut tiensä päähän ja taitaa tiedostaa sen. Joo, niin sitten nämä luola-ihmiset siinä sitten riisuu hänet ihan munasilleen, kullikin siinä vilahtaa. Sitten taitaa niin kuin, leikkaako he häneltä niin kuin kaula. Päänahkan. Eikö niin, päännes, niin totta. Miten minä tämän unohan? Ne skalperaa hänet siinä. Joo. Ottaa niin kuin päänahkan veks. Sitten kääntää hänet ylös alas, ne kaksi niin kuin pitää pystyssä. Ja sitten se lyö sillä vitun kirvelä niin kuin tuohon välilihaan niin kuin lyö. Joo. Se, tälleen, miten niin kuin, niin kuin, mitä sijoille esimerkiksi tehdään, jos ne niin kuin laitetaan roikkumaan. Sinne näin hakataan ja siinä nähdään ja se huutaa sen ikävän vitusti. Ja sitten tämä johtaja, Troglodyytti,
vaan niinku potkaisee sitten ne kaikki sisuskalut siitä niinku selkäpuolelta pihalle. Ja se kaikki näytetään, se näyttää ihan vitun kamalalta. Siinä hunti ja nämä kumppanit vaan katsoo, että jaha. Joo, tämä oli niinku yksi ihan, mä en nähnyt sille mitään kovin rajuja elokuvia omasta mielestä. Tämä oli varmaan yksi hirveimmistä asioista, mitä mä oon niinku näytynyt elokuvasaralla. Siis ihan kamala. Se oli hyvin tehty. Siis nyt oli siis hienosti tehty. Niinku, mä en ymmärrä, miten tämä elokuva pystyy tekemään 1,8 miljoonalla. Tätä niinku oikeasti näyttää silleen, niinku hyvältä. Oikeastaan se on niinku hyviä näyttelyitä, että näyttää hyvältä silleen, että, ja niinku aidolta. Ja, tota, mutta joo, tämä on siis yksi hirveimmistä asioista ikinä mun mielestä. Ja mä ymmärrän niinku tämän kohtauksen takia pelkästään, miksi täällä elokuva on 18 arvosena. Ei vitsi. Jos tuo olisi nähnyt vähän liian nuorena, niin olisi mennyt kyllä aivot aivan fakki. Mutta hei, se on fun fact, pikku kevennys tähän, mikä unohtuu sanoa. Tämä luola, missä nämä nyt on vankena ja näin, niin oliko Saku tutun näköinen luola sinulle? No, tässä kun ei, katsoit, ei tunnistitko, ollut. Että hei, on tuttu luola? Ei ollut tuttu luola, mutta tuota, me veikkaan, että me ollaan luettu samaa INDP-triviä sun kanssa, niin en siis en tunnistanut, mutta aika semmoinen niin kuin jopa elokuvahistorian kuuluva luola, voisi sanoa. Kyllä, siis tää on luola, missä vittu Iron Man, niin Starkista tuli Iron Man, ykköselokuvassa vuodelta 2008. Niin tota, siellä on luolassa se romu-metallista rakentaa itselle sen vitun puvun, niin sama luola on kyseessä. Se siitä. Sitten palataan takaisin Rampa Arthurin luokse. Joo, Arthur heräilee sitten siellä, niin kuin päivä on valjennut, en tiedä, tässä ei kerrota miten pitkä aika on mennyt, mutta varmaan tässä niin kuin yksi yö on mennyt ja seuraavassa päivässä ollaan. Arthur loputaan heräilee. Loputaan yö. Ja huomaa, että hänen jalkansa on paikallaan ja se on, oliko se jopa vähän niin kuin ruvennut sille menemään ehkä oikeaan suuntaan, mutta kamalan näköinen edelleen. Mutta hän lähtee sitten, koska hän on tosiaan cowboy, hän on real cowboy, niin hän lähtee sitten hakemaan tätä vaimoa ja lähtee tämän kolmikon perään, seuraa tätä polkua, näitä kiviä, joita hän on jättänyt ja löytääkin tämän laakson. Ja siinä hän sitten höpöttää tälleen Bruce Willismäisesti itselleen, että hänen pitää kiertää takaa kautta. Ja hän onnistuu sitten niin kuin yllättämään näitä troglodyyttejä ja onnistuu tappamaankin heitä kaksi. Ja huomaa, että he käyttävät jotain tämmöistä ihme-eläimen luuta. En tunne ihmisen biologiaa, ihmisen luustoa riittävän hyvin tai eläinten luusta. Tietäisi, mikä luu oli kyseessä. Mutta he käytti siis tätä niin kuin heidän henkitorvissaan pillinä. Ja tämä oli toinen ihan hirveänäköinen kohtaus, kun hän on se tappaan tämmöisen troglodyytin ja kaivaa käsiin siitä henkitorvesta sen itun pillin. Niin kuin, ja sitten se on ihan veressä, että käy puhaltelemaan siihen. Ja onnistuu houkuttelemaan. Se vaan käy puhaltelemaan. Se klassikko soitetaan makka. Eikö mikä se on se? Se sen veti sillä kurkupillillä. Mansikkakeitto alkoi vaan. Ei, mansikkakeitto otettiin bongoilla, sekin vitu bongo. Ostetaan makkaraa, se otettiin noilla rytmi kuin rytmi mulle. Ihan paskahuilu on nokkahuilu. Tää on hyvän kuullinen huilu kyllä tää. Mitä hän soittaa? Hän onnistuu. Joo. Mä moottorin sahalta kuulosti. Niin kuulosti vähän. Vähän oli tommoinen. Ihan tosi paljon itse, kun pääsin miettimään. Tee uudestaan. Mä voin katsoa itse. On semmonen kaukainen moottorin saha, tiedätkö? Kyllä, moottorin saha lähti käyntiin. Vau. Joo, no mutta tää ei ole moottorin saha, pilli. Mitä sä teet? Ja sitten tämä Arthur onnistui houkuttelemaan tämän yhden troglodyytin tämän avulla ja tappaa sitten tämänkin. Nyt niitä on jo sitten saatu muutama. Tämä Samantha on kertonut heille näille vangittuna oleville Huntille ja Chikorille aiemmin, että heitä taitaa olla 12. Et nyt he on niinku laskenut, että okei, he on saanut niinku tiputtua tätä muutaman, heidän pitää tiputtaa lisää tällä luolassa. Ja nyt me voidaan sitten ynnellä, että Arthur on onnistunut tiputtamaan yksikseen jo kolme. Ja Arthur sitten löytää lopulta tämän paikan, niin hän siinä sanoikin jotenkin sille taas Bruce Willis itselleen höpöttää. Silleen siistisi, että jotenkin, minusta miten se tarkalleen meni, mutta hän sanoi jotenkin, että tämä oli se mesta, missä kaikki meni vituiksi. Kun hän huomaa, että siellä on vähän verta ja suolenpätkiä, no ei ole suolenpätkiä, mutta tämä on tosiaan se luolan suu. Hän on päässyt siihen, missä Chikori ja Hunt onnistaa niin kolkkaamaan ja heidät otetaan vangeiksi.
Ja sitten se palataan taas tänne luolan sisälle, missä Chicory, Samantha ja Sheriff Hunt pudoo juonia. Kyllä. Huntilla on tää tämmönen taskumatillinen tätä oppium, jota eiku vittu, ei nyt mitä siinä sekoida, siis ota, joo, oppium pulla. Joo, sitä ei käyty läpi. Joo, niin tota, no vittu, ne myrkyttää niitä. Juu. Joo, no niin, kyllä juu. Niin sinä et sanonutkaan sitä, juu. Ei. Niin tosissaan Nick, kun se silloin teorastettiin ja näin, niin sitten ne oli, että okei, jos Arthur selviää, että hänellä on aika paljon vielä tapettavaa, joten koitetaan auttaa, niin sillä on tätä viinaa, missä on opiumitinktuuraa. En tiedä todellakaan, mutta kuitenkin. Sen takia minä sanoin vain opiumuute, huomattu siellä lomisanaa. Erittäin fiksusti tehty saku, niin ne saa niinku, silleen, että sinne esittää, että tämä on maailman tärkeä asia tämä. Joo. Taskumatti sille, tää on meillä täällä. Ja sitten luolla ihmiset oli silleen, anna tänne vittu. Ja sitten ne vähän haisteli, ja sitten yksi niistä kiittasi tähän vitusti, ja ne pari muuta jo vähän. Niin yksi niistä kuoli, yksi menetti tajutansa, ja yksi vaan suuttu. Mutta ne saatiin kuitenkin niinku vähän silleen... Kuulosti vähän joltain vitsiltä. Suomalainen ruotsalainen nuorelle meni saunaa, ja yksi kuoli, yksi passasi pihalle, ja yksi suuttu vittu. No kyllä, no sen tyyppistä. Ja sitten tämä... johtaja, proklodyytti johtaja, niin se just suuttu tästä myrkytyksestä ja se tajuaa, että mikä homma tässä niin oli. Ja ne ottaa Huntin täältä vankilasta, leikkaa tämän vatsaa auki ja sitten että nuotiolla kuumennetun sen vitu oopiumpullon, joka on metallinen, niin tunkee, hirveän näköinen, tunkee niin sinne vatsaan silleen, että se vaan sihisee sillä veressä ja Hunt vaan niin huutaa. Joo. Ja sitten ne on totta kai saanut myös näiltä niin aseita tältä pelastuspartiolta, ja ne vähän sitä harjoittelee sitä käyttöä, ja ne on silleen aha, vitu tyhmätä, jos se käyttää. Mutta sitten aika nopeasti tajuakin, että tämä johtaja ampuu sitä tätä Huntia niin kuin jonnekin vatsa-alueelle niin kuin tällä, niin kuin tämmöisellä kiväärillä vai haulikko, kun se nyt olikin. Ja sitten kuitenkin tässä rupeaa myös paukkumista kuulumaan muualta, kun Arthur on saapumassa tänne luolla. Hän niin kuin nilkuttaa siellä ryömiä ja tiputtaa näitä troglodyyttejä, tappaa muun muassa tämän johtajan. Ja sitten on, niin kuin, että okei, nyt nämä niin kuin pitäisi, näitä on ihan muutama jäljellä. Ja hän sitten vapauttaa tämän Samanthan ja Chicoryn. Ja sitten tämä tosi pahasti haavoittunut Hunto silleen, että tänne kysyy, että hei, että no niin, mennään, että selviitkö. Ja sitten se vaan, kun Kurt siinä vaan yskii verta ja ihan paska. Se sojottaa vieläkin vähän koomisesti se... Itu taskumatti sieltä se vatsasta ja se on ihan paskanut. Itu taskumatti niin vatsassa. Jep. Niin sitten hän ottaa kiväri on silleen, että menkää te, että mie hoidan ne loput kolme, kun se oli, että miten ne lasket siroville jäljelle. Joo. Ja hän niin kuin lupaa, että minä hoidan, että viekää vaimo. Tässä oli tosi hieno dialogi, kun tämän Chicoryn vaimo on menehtynyt jo joskus aikaisemmin, se saadaan niin tietää. Kyllä. Niin sitten tämä Hunt sanoo tälle Chicorylle, jotka on kuitenkin hyviä ystäviä, että vie sie minun vaimolle niin kuin ei nyt terveiset sanalla, mutta silleen, että vie hänelle silleen, että sanoo, että rakasin häntä ja näin. Ja mietin samaan siuvaimolle, kun näen hänet, kun hän tiesi, että hän kuoli. Se oli jotenkin tosi hieno. Oli, ja saako tähän väliin sanoa, että kun näin tosiaan, että sanoin aiemmin, että kemiat ei oikein kohdattele meidän pelastuspartilla, mutta he oppii niin kuin tuntemaan sitten toisiaan. Ja tässä myös selvisi jo kauan aikaa sitten kuolesta Brooderista myös, että miksi hän niin kuin inhoaa näitä intiaaneja niin paljon. Niin tässä siis selviää, että kun Brooder oli ihan pieni poika, niin tämmöinen intiaani joukkioryhmä siis murhasi hänen äitinsä ja oliko se sisko. Sisko pääsi molemmat hengestä ja sanoi, että en muista minkä ikäinen Brooder oli, mutta sanoi, että se oli vähän pienelle pojalle liikaa. Niin se sitten myös selviää tässä, että mistä tämä viha kumpuaa. Mutta joo, tämä, niin kuin, he on tässä lähentynyt kyllä selkeästi niin kuin kaikki. Kyllä. Ja Hunt tosissaan lupaa, että me hoidan nämä viimeiset troglodyytit, kun tänne saapuu, että Bright Hope, eli tämä kylä, niin pysyy sitten turvassa. Vähän niin kuin tämmöinen sheriffin viimeinen teko vielä omalle kylälleen ja sen yhteisölle. Kyllä. Ja tämä kolmikko sitten, eli Arthur, Samantha ja Chicory lähtee täältä luolasta, ja he näkee niin kuin pois mennessä taas vielä yksi tämmöinen vitu iljettävä tähän. Siellä on siis kaksi tämmöistä raskana olevaa troglodyte naista, ja heiltä on niin kuin leikattu jalat irti, ja heitä on sokaistu, että ne vaan makaa siellä, silleen, että ne vähän reagoi ääneen, silleen säpsähtää, ja tietysti, että tämä on just se sisäsitus, että siinä vaan niin kuin varmaan nämä naiset on vaan semmoista niin kuin lisääntymiskäyttöä varten sillä, että ei tarvi käsiä tai mitään, että kunhan vaan siellä pötköttävät. Se oli jotenkin erittäin häiritsevää ja näin, mutta
No kolmikko sitten vaan, niin kuin ei, näitä naisia ei tapaa, he on raskaana nämä naiset siellä, mutta ei tapaa niitä, vaan jatkavat matkansa ulos. Ja sitten he on jo kaukana siellä niin kuin laaksossa luolla jäänyt taaksepäin, niin tämä Arthur puhaltaa tähän troglodyte-pilliin, tähän kurkkupilliin, ei kuulu mitään vastausta. Ja sitten he kuulevat siellä takanapäin kolme laukausta, ja sitten elokuva päättyy oikeastaan siihen. Kyllä, hieno lopetus. Tuli tässä vielä mieleen ihan loppu, että selitettiinkö me ikinä siis tätä syytä, että miksi nämä troglodytit tuli tänne kylään? Ei. Heillähän siis oli syy. No heitäpä se silleen ihan vitun tiivisti. Ihan vitun tiivisti. Tässä alussa muistitte varmaan Purvis ja Buddyn. Purvis, Buddy kuoli jo ihan elokuun alussa, Purvis selvisi tänne vähän pidemmälle, mutta sinne kun he on siis astellut näiden jollekin pyhälle maalle, ja he onnistuu sitten sotkemaan jonkun tämmöisen, oliko se joku hautausmaa, monumentti, joku tämmöinen pyhä maa, tämmöinen alue, ja Purvis onnistuu sitten vitun töhökullina niin tuhoamaan sen. Koska he on tullut tänne troglodyyttin reviirille ja sitten onnistuu tuhoamaan vielä tehdä maanmerkkisä, niin sitten he tavallaan lähtee tänne kylään kostamaan ja sitten sanotaan Nick ja tämä apulaisheriffi ja sitten tämä Samantha O'Dwyer, joo, he on niin kuin sanotaan tämmöistä, mikä on collateral damage, eli siis sivullisia uhreja tässä tavalla, että heidät kidnapataan sitten tämän Purvisin kanssa, koska he on häntä hoitamassa siellä putkassa. Niin tämmöinen jäi selittämättä, mutta joo, se on nyt kerrottu sekin. Hyvä. Sitten mennään arvosteluihin ja me kerrotaan, että mitä mieltä oltiin Mikon suosituksesta eli elokuvasta Bone Tomahawk. Totuttu tapaan meillä on IMDb-arvosanat, Rotten Tomatoes-arvosanat ja sitten meidän omat arvosanat. Tuolla meidän suosittaja Mikon arvosanat tulikin alussa. IMDb ottaa meikäläinen ja täällä on 7.1/10 arvosana, 107 000 käyttäjälle. Ihan hyvä se niin kuin kattaus saatu jo sinne. Ihan jees. Metascore liikkuu aika samassa skaalaa, 72 sadasta. Tämä perustuu tosi vaan 17 kriitikon arvosteluihin, mutta anyways, 72. The Playlistin Oliver Littleton antanut 91, Varietyn Guy Lodge antanut 80 ja Austin Chronicle Mark Zavlow 78 muun muassa. Sitten on 70 paljon ja 60, mutta tämmöiselle hankala genreiselle debyyttiohjaukselle, niin ihan hyvät arvosanat mun mielestä. Kyllä. Rotten Tomatoesissa oli Fresh Certified-merkkinen siellä. Kriitikot antanut 91% sadasta. Siellä oli 100 kriitikkoa, eli siis siinä on yhden kriitikon niin kuin arvosana ollut aina aika korkea. No on. Mediaani on ollut kyllä erittäin hyvä tälle elokuvalle, mutta katsojat vetää aika paljon alaspäin. Siellä oli reilu 10 000 arvostelua katsojilta ja 74% oli sitten katsojilta, eli aika iso ero, niin kuin melkein 20% kriitikoiden katsojien välillä. Ja siellä löytyy kriitikoiden niputus myös, missä luki, että Bone Tomahawkin omalaatuinen genresekoitus ei sovi kaikille, mutta sen mukaansa tempaavat roolisuoritukset ja hitaasti palaava juoni tyydyttävät erilaisuuksien etsijöitä. Tämä on siis minusta aika osuvasti sanottu. Ihan helkkari hyvä tiivis, siis genresekoitus, täydellinen sana kuvaamaan tätä leffaa, ja jos me nyt on vaikka tässä ensin muu ajatuksia nopeasti, niin Juuso pääsee sitten viimeistelemään tämän shitin niin sanotusti, niin siis joo, yllätti Bone Tomahawk jotenkin. Me on joskus nähty elokuvan kannen, ja meidän siinä niinku sen Suomi-kannessa ainakin on niinku, tai julisteissa on siis jotain pääkalloa ja muuta, niin Juusollekin me sanoi, että me en tiedä miksi, mä olin kuvitellut tämä joku zombi-juttu, että ihan kun mä joskus olisin nähnyt tämän kuvan, ja sitten mä olisin lukenut jotain, että jotenkin sitä hautausmaasta tavallaan, minkä tämä Purvis Buddy sotkee tässä, niin mä olin jotenkin siihen yhdistänyt tavallaan, että sieltä nousi kuin helvetin chompit sieltä maasta, mutta ei. Mun lähtötilanteella alkuvalla oli siis aivan erilainen, mikä sitä sitten paljastui. Siis tosi, niin kuin tässä kriitikoiden niputuksessa sanottiin, siis tosi hidas. No, mitä Juuso? Mä haluan vaan ihan tämmönen nopeakin, kun siis oot sanonut pari kertaa niin kuin Purvis ja Buddy, niin mä sanoin, että mikä tuossa niin kuulostaa tutulta, niin se on Beavis ja Butthead, mitkä mulla tulee koko ajan mieleen, kun se on Purvis ja Buddy. Beavis ja Butthead. Eikö se ollut Purvis ja Buddy? Oli. Ihan no niin, oli, kyllä. Vaan. Oli ihan tavallaan semmoinen Beavis ja Butthead. Oli. Kaksikko. Joo. Siis hidas
hidas tempoinen, reilu kaksituntinen. No, tämän miinuksen voi nyt kertoa tässä, niin kuin, tai isomman miinuksen ehkä, mikä ääritsi. Niin siis, kun tätä rakennetaan kuitenkin tälle aika hitaasti, tämä matka on aika pitkä tavallaan, mikä tässä käydään. Ja siis siinä ei ole mitään vikaa, me tykkäsimme tästä tyylistä tosi paljon. Mutta sitten tämä, niin kuin tämä loppu vähän, että Arturin jalkapuolena ottaa nämä kiinni. Ensinnäkin, kun nämä on semmoisessa luolassa helvetin ylhäällä, miten vitsissä se Artur on päässyt sinne. Ja sitten, että hän paljastuu tämmöiseksi teräsmieheksi. Okei, hän saattaa olla niin kuin cowboy ja saattaa joskus ampua itsekin intiaaneja ja oluttölkkejä sillä aavikolla, mutta niin kuin, että miten hän sitten onnistuu aika suht helposti niin kuin listimään näitä tyyppejä, niin se oli vähän sitten, että sitten tuntui, että tästä luolasta piti lopulta päästä tosi nopeasti pois, että oltiin rakennettu niin kuin vajan 2 tunnin ajan tätä jotenkin tosi silleen rauhakseltaan, mutta joo, siis se ei aina toimi musta tämä, niin kuin tämä hitaasti rakentaminen, mutta tässä se toimi, siihen auttoi niin kuin, no, mukiin menevä juoni, sanotaan näin, mutta siis hyvät näyttelijät. Musta tämä oli hyvä tämä nelikko, joka lähti matkaan, eikä siis Lily Simonsin tai muidenkaan roolisuorituksessa ollut mitään vikaa. Aika tosi erilainen, mitä siis olettiin, mutta muutenkin niinku erilainen elokuva, mitä on tullut katsottua. Ja meillä siis luin tästä leffasta, että tämä niinku nostaa hattua niinku 70-80-luvun gore-genre-pätkille. Ja en ole siis semmoisen elokuvan hirveästi kattonut. Ilmeisesti tällaisia kannibalismi westerniä vastaavia on tehty silloin niin kuin muinona enemmänkin. Ja tavallaan ei tullut katsottua niitä. Niin tämä siinäkin mielessä niin kuin yllätti, että tämä oli, en sano, että kannibalismi on niin kuin jees, että se on niin kuin cool, mutta tuota, ei ole. Mutta siis tyyli oli hyvä. Siihen näin, että 1,8 miljoonaa oli mun budjetti, eli siis niin kuin pieni budjetti elokuvan tekoon, debyyttiohjaaja. Ja näinkin hidas, niin saatu kyllä niin kuin toimimaan tosi hyvin, tosi hyvin. Ja odotan kyllä jopa, että en ole nähnyt tätä Dragged Across Concretea yllä S. Greg Zahlerilta, mutta odotan, että mitä hän tulee tekemään. Oli elokuva, niin kuin sanoinkin aiemmin, että oli vaikea niin kuin sille miettiä, että minkä genre-leffa tämä varsinaisesti oli. Oli tosi hankala pukea ajatuksen niin kuin tästä mun tajunnanvirta suoltamisesta. Aina niin kuin huomaa, että mulla on vähän vaikeuksia pukea mun ajatuksia sanoiksi. Mutta oli tosi hankala, niin kuin, että mitä mä olin tästä elokuvasta mieltä. Nyt kun on muutama päivä mennyt tämän jälkeen, niin musta tämä oli oikeasti aika jees elokuva. Tämmöisen niin kuin, tämmöiseksi kauhuvesterniksi, jos näin voisi sanoa. En tiedä, tuunko katsomaan välttämättä hetkeä uudestaan. Joskus, jos tulee jostain töllettimestä tai muuta, niin saatan antaa mahdollisuuden. Mutta annan tällä elokuvalla 7.5/10. Se yllätti siis tosi positiivisesti Bone Tomahawk meikäläisen. Joo. No mulla on aika paljon samaa. Ja mulla tämä alkuoletus tästä elokuvasta perustui siihen, just mitä Saku oli sanonut. Tai just tää, että joku zombi. Niin, joku zombihomma. Sitten me oli silleen, että vittu kuulostaa kyllä aika ouvolta. Ja me ootin, että tää on semmonen hirveä niin kuin Hollywood, tämmönen, tiedät se, zombimättölänkkäri. Ja näin. Sitten me oli silleen varautunut, että okei, tää tulee olemaan niin kuin aika semmonen näin. Ja että ei hirveästi rakenneta just ja näin sitä juonta. Mutta yllätti just positiivisesti miutkin, että tässä tää oli tämmönen slow burneri, että sitä oikeasti rakennettiin ja hahmoihin syvennyttiin aika paljon. Ja ne hahmot oli todella jees. Mie ihan niin kuin paras hahmo minusta tässä oli tämä apulaisseriffi Chicory, eli siis Richard Jenkinsin hahmo, jota haippasin tuossa alussa, niin oli todella hauskoja ja semmoista, niin kuin, että keventi myös vähän tätä tunnelmaa tässä elokuvassa, koska tämä osasi olla aika raaka ja painava, ja oli muutenkin sun jotenkin, en mä tiedä, oli ihan loistava roolisuoritus ja hieno hahmo, ja totta kai niin kuin muillekin, siis varsinkin Kurt Russell oli mun mielestä loistava tämmöinen päärooli tässä. Oli, siis anteeksi, piti siis tähän palata, että siis unohdin sanoa, siis tuo sopii niin kuin musta täydellisesti tämmöiseksi juroks-sheriffiksi. Niin kyllä, ihan siis, kyllä täysin. Tämä on tämmöinen niin kuin hyvä länkkäri hitaalla juonella, ja niin kuin plussaa laitoin, tämä löytyy minulla myös miinuksena, mutta tämä on outo. Ja minulla tuli tästä snadisti mieleen Barbarian elokuva mieleen. Joka on siis tämä uusi kauhuelokuva, mikä tuli tyyli viime vuonna sitä Disney Plussaan, ja se sieltä minusta löytyy, niin sitä aika paljon silloin haipattiin, ja se nousi tämmöisen, että se on hyvin erilainen kauhuelokuva enää, ja niin meillä tuli vähän semmoista samaa, siinä on jotain samaa kuin tässä tietyllä osa-alueella, mutta se tuli silleen niin kuin hyvällä tavalla mieleen, että vähän tämmöinen outo olo. Joo, se kehut kyllä sitä, mutta se on valitettavasti, minulla on vielä katsomatta itselleen. Joo, ehkä se suositellaan, niin sitten sekin sen joudut katsoa, koska voi olla, että et kato ilman. Niin. Miinuksena
oli todella niinku överi välillä. Nämä mököt oli niinku aika sille, just sille, että niillä on ne ihme pillit kurkussa, ja me oli siitä sille, että no nyt on outo, ja sille, että yhdellä on kasvanut torahampaat ja kaikkea tällaisia. Sitten se oli mulle vähän sille, että okei, nämä on niinku, me olisin pärjännyt ilmankin sitä, että ne on mutatoitunut sille, että niillä on tullut jotkut, tiedätkö, torahampaat. Ehkä, koska eihän se ollut mikään, että sillä oli tunkettu, vaan siinä oli niinku kasvoissa ääneen naamasta. Niin, se näytti ainakin sen, mutta ehkä edes Greg Zahler on halunnut alleviivata sitä, että niin. Älkää sukurutsutko. No joo, mikä mutta ennemmin tähän olisi saanut semmoista kauhuelementtiä lisää, jos niistä olisi tietysti jotenkin, vaikka ne olisi ollut semmoisia, toki pudu ei ollut mikään kovin iso, mutta tietysti, että ne olisi ollut vähän jotenkin vääristyneen näköisesti inbred-tyyppistä näistä elokuvista silleen. Jotain sellaista ehkä myös, niin se olisi ollut niinku kuumottavampi. Myös vähän niin kuin mitä tässä Barbarian elokuvassa mun mielestä vähän siihen tyyliin kannattaisi katsoa. Oli helvetin hidas, se oli mielestäni hyvä asia, se yllätti positiivisesti, että okei, tätä oikeasti rakennetaan, mutta kyllä se myös tämä elokuvan keskivaihe on myös ihan vitun pitkä, ja sitä nimenomaan rakennetaan tosi paljon, ja sitten se loppu, mitä vähän niin kuin sinne odottaa, tietysti mihin se koko ajan se yksinkertainen juoni on ajanut, niin sitten se, niin kuin sä sanoit, että se aika nopeasti taputellaan silleen, just tälleen, että vähän tulee sinne outo, että sinne tulee tämä, jolla on jalka ihan paskaa, niin se vaan niin listii nämä kaikki, mitä kaikki muut heimot pelkää ja dä. Niin sitten mä olin vähän silleen, että tämä olisi voinut, niin kuin, siinä olisi voinut tulla vähän enemmän mutkia. Ottaa vähän siitä keskivaiheesta, kun ne matkustaa sinne, on ihan vitun pitkä, kun vittu köllötellään sillä aavikolla ja jauhetaan paskaa. Niin monesti. Olisi voinut silleen snadisti ottaa tuohon loppuun siitä ja rakentaa sitä vielä enemmän. Niin tämä on myös semmoinen, että niinku se jotenkin tuo, ja tämmönen, että se ei säväyttänyt mitenkään sille ihan uusi, että se loppu ei ollut semmoinen, että mä olisin ollut sille vittu, tämähän oli ihan loistava elokuva. Että oli silleen, että näin, mutta oli tämä niinku hyvä. Niin se niinku outous oli myös vähän niinku semmoista miinusta sitten, että nämä vitun luolla ihmistä ja näin. Ja sitten just näitä muutamia tämmöisiä kyseenalaistettavia asioita, just näin, että miten tämä Arthur niin kuin tappaa vaan kaikki näin, diipadiipadaa. Ja sitten yksi oli semmoinen, mikä mulla pisti silmään ja mikä minun häiritsi ihan helvetisti. Kun nämä troglodyytit vangitsi nämä meidän hahmot, ja nämä niin. Nämä tämmöiset häkit, eli tässä luolassa oli seinässä semmoinen kolo ja sitten semmoisia puuparruja niin kuin NS-kaltereina. Ja nämä mököt otti aina sitten ne pari parrua helvettiin ja heitti nämä tyypit sinne sisälle, ja sinne laittoi ne parrut takaisin, ja sille kiiloilla hakkas ne sinne kallion, pau, pau, pau. Ja sitten me nähdään, kun ne yrittää karata, ne hakkaa siltä sisältäpäin, ja ne ei liiku mihinkään ja näin. Mutta sitten tässä lopussa, kun tämä Arthur tulee pelastaa päivän, se päästää ensinnäkin miten vitussa, se päästää nämä Samantha ja nämä sieltä pois, ja sitten me nähdään, kun tämä Samanthakin esimerkiksi menee tähän, missä on sitten Hunt ja tämä Chicory vankina, niin se vaan menee, ja sitten se vaan näkyy, kun se alkaa vaan ruuvaa ja ottaa niitä vitun, niitä irti niitä tappeja siltä seinästä ja näitä. Totta. Niin se oli mulle vähän semmoinen, että okei, eikö tätä olisi voinut kirjoittaa, jotta se vittu räjähtää, tai että ne kerkee ottaa ne parrut siitä irti ennen kuin sitten ne kuolee. Tai se oli minusta vähän silleen, että miten ne vaan menee ja ottaa silleen, että no otetaan ne nyt tästä sitten pois, vittu, kun nämähän on tiellä, tässä samat oli vaan, että nämähän on tiellä. Ne saa vaan, kato, ne on semmoisia ovia, että ne saa vaan sieltä toiselta puolelta, kun tuo auki silleen, eikä sieltä toiselta puolelta niiden puiden niin kuin silleen, niin. Sen 30 senttiä ratkaisua. Niin, kun nähdään sinne. Siellä kaksi tämmöistä arviolta 100 kiloista äijää niin kuin silleen vauhilla, niin kuin ryskyttää sieltä sisältäpäin niitä ja ei kaadu tai mitään. Tämä oli mulle vähän semmoinen niin kuin, pieni asia, mihin ei niin kuin kiinnittää huomioon, mutta minä olin silleen, että vähän häiritsee helvetti. Minä annan 7.2. Pikkasen ota alaspäin, kun Saku, siis tämä yllätti positiivisesti. Tämä on semmoinen elokuva, että joskus tulee TV:stä, niin voi olla silleen, että hei, no katonpa. Mutta en tule ehkä tätä katsoa, kun tämä ei sävättynyt silleen uskomattomasti niin, että vapaaehtoisesti katsoisin uusiksi. Sori Mikko, mutta tämä oli hyvä. Ota Mikko tämä, voi mitään, tämä oli oikeasti hyvä. Ja vähän ota alaspäin, koska nämä länkkärit on mulle vähän tämmöisiä, että ei ole minulle semmoinen skene, mikä minua silleen hirveästi sytyttäisi, vaikka on hienoja hahmoja olikin, mutta kuten kannattaa käydä kuuntelemaan vaikka Huuliharppukostajan jakson, niin siinä sitten kuulette vähän enemmän siitä. Mutta joo, yllätti positiivisesti ja mukavaa, että nyt niin kuin tietää, minkälainen elokuva on Bone Tomahawk. Kyllä, kiitos Mikolle vielä suosituksesta. Kyllä, erittäin paljon kiitoksia. Ikävä, että ei saatu sinun jaksoa mukaan, mutta hei,
meille voi suositella uudestaankin elokuvia, jos sitten haluaa tulla vielä mukaan, niin siihen kyllä mahdollisuudet täällä annetaan. Mikäli haluat kyllä olla cool niin kuin Mikko, voit suositella meille jaksoja meidän nettisivujen kautta www.leffatutkalle.fixat.com. Googlaa Leffatutka, se on heti sinä ensimmäisenä meidän kotisivuilta. Siellä sitten pistä koodia osuudessa pääset täyttää lomakkeen, jonka Mikkokin oli täyttänyt, jossa voit sitten suositella elokuvaa, kertoa, haluatko tulla jaksoon mukaan, ja saat jo vähän kertoa kuvausta, että miksi suosittelit. Ja me sitä kautta sitten otetaan ne listaan, ja kun tehdään sinun suosituksesta jakso, niin kysytään, haluatko tulla jaksoon vielä mukaan. Ja totta kai meidän somessa voit laittaa myös suosituksia. Instagramissa ja Facebookissa löytyy Leffatutka nimellä, voit sieltä DM:in paukuttaa viestiä, tai sitten suoraan meidän sähköpostiin leffatutkalla@gmail.com, mikä vaan reitti käy, ja jaksoon ei ole pakko tulla mukaan, jos ei niin halua, se ei meitä haittaa. Mm. Mutta tämmöinen oli kutoskauden 10. jakso. Meidän 6. kausinkin tässä on kääntynyt jo niin loppupuolelleen, mutta ei hätää, vielä tulee useita jaksoja, useita elokuvia. Otetaan vielä suosituksia ja otetaan myös ei-suosituksia. Ja totta kai meillä tulee myös sitten kauden päätösjakso, jota ei ole Sakukassa itse asiassa vielä päätetty, että mikä on meidän spesiaali. Spesiaali ei olla itse asiassa puhuttukaan, vittu, vähän hiki tulee. Ja Saku, mitä me tehdään? Että tehtäisikö vaikka kysyä Leffatutkalta 2 vai mitä? En minä tiedä. Pitää taas tuotantotiimin kanssa palaveria. Kyllä me jotain keksitään. Kyllä me ainahan me keksitään pojan koltia. Ainahan me keksitään. Kyllä me keksitään. Mutta hei, kattokaa Bone Tomahawk, jos et ole tätä nähnyt. Kiitos kun kuuntelitte. Käykää ottaa meidän somet haltuun, Discordit ynnä muut. Ja ei muuta kuin ensi viikkoon. Hei hei. Palataan 11. jaksossa. Palataan. Moi moi. Heippuli hei. Moi moi.